Hei. Tänään yritämme ratkaista mysteerin konsonanttien kanssa. Me puhumme koti, oma piha tai mitä on meidän lähellä. Mikä tämä on? Tämä on mökki. Mikä tämä on? Tämä on kauppa. Mikä tämä on? Tämä on talon katto. Kuka hän on? Hän on Timppa, tai Pekka, tai Matti, miehen nimi. Hän on Timppa, hän on minun naapuri. Missä kysymys? Kun me puhumme, missä sinä olet? Olla plus missä. Olla plus missä. Missä. Sanan loppuun tulee sa tai sä. Nyt minä olen mökissä. Tai mökillä. Vähän isompi. Minä olen kaupassa tai lähellä, kaupalla. Puhekielessä voi sanoa myös kaupoilla. Tässä on probleema. Hän on tosi vihainen. Talon katossa on reikä. Siellä on reikä. Katossa on reikä, on vahva kontakti. Nyt minä olen talon katolla. Missä? Mökissä, mökillä, kaupassa, kaupalla, katossa. Katolla. Mistä sinä tulet pois? Nyt minä tulen mökiltä pois. Tai tulen mökistä pois. Minä tulen kaupasta pois. Tai minä tulen kaupalta. Minä tulen talon katolta pois, tai sitten täältä talon katosta tulee talon sisään vettä. Katosta tulee vettä sisään, koska siellä on reikä. Mihin? Monta varia. Mihin sinä menet? Nyt minä menen mökkiin. Tai minä menen mökille. Minä menen kauppaan. Mihin? Minä menen kauppaan sisälle. Minä menen kaupalle lähelle. Talon kattoon tulee reikä. Talon kattoon. Mihin tulee reikä? Kattoon tulee reikä. Tai mihin sinä menet?
Minä menen talon katolle, katon päälle. Minä menen katolle. Oi voi, mysteeri. Miksi joskus oranssivariantti? Miksi joskus sininen? Onko vähän sama? Sherlockilla on tässä matemaattinen probleema. Sinulla on vähän sama. Miksi oranssi? Miksi sininen? Probleema. Kauppa. Kaupassa. Kaupasta. Kaupan takana. Kolme kauppaa. Kaupalla. Kauppaan. Kaupalle. Kaupalta. Mikä logiikka? Onko logiikka? Mikä? Kuka? Mitä? Mihin? Missä? Mistä? Myös minkä? Missä? Mihin? Miltä? Kyllä, on logiikka, mutta ei helppo logiikka. Kun kysymys mikä tai mitä tai mihin, kuka, ketä, kenen on sama, mutta persoona, ihminen. Mikä, mitä, mihin? Tulee oranssi variantti. Kun on kysymys minkä tai missä, mistä, millä, miltä, mille. Normaalisti missä tai mistä. Tulee sininen variantti. Kun sanakirja, muoto, perusmuoto loppuu. A, O, U, Y, Ä, I, Ö. Normaalit sanat. 90% sanoista. Näin. Joskus voi tulla sana. Sanan lopussa on e tai konsonantti. Sitten logiikka on vähän toinen. Mutta normaalisti tämä.